Mutta eiks nää yli terveellisiä? Jep. Who are you? Blame me weight. Just blame me weight. Kuva. Laita toi sun kanavalle. Mut sun pitää kertoa kuka sä oot. Archie. Ei, mutta niinku blame. Kyllä ne tietää mut. Kato, jos on uusia asiakkaita. Archie täällä. What's up? Mut sä on että sä oot blame weight. Yo, what's up guys? Här. It's Blame Wait. Fuck you. I'm eating, you know? Shut the fuck up. Haluatko sä näytä haba? Kenen? Sun. Näytä nyt haba. Ei pysty. No näytä maha, tää menee YouTubeen. Mä kuvaan, mä en kysy lupaa. Anna mä kuvaan sun viiksiä. Joo. Kuvataan sun viiksiä. On paikailla. Näkyyks nää? Joo, se tarkentaa sen siinä. Onko sä liikut? Käy nyt tonne päin. Vittu näkyy tarkasti. Mä tarkennan sun finniin, tuu tänne päin. En mä jaksa. En mä halua. Se on jo aika epäkiimasta. Avaa suu, mä tarkennan sun suun. Mistä lähtien susta on pitää tulla tommoinen? Terve! Mä oon tottunut tähän, että mä kuvataan. Mä oon aina niinku vähän epäillyt, mutta tää nyt vahvistaa niitä epäilyjä. Iltamatsi. Miten niin? Kyllä mä sen ymmärtäisin, että jos se tyttöjä valkkeen. Mitä on siis? Tässä ei oo mitään homoa. Eikö? Ei. No tossa on Mä vähän. näen yhtään asiaa, mikä pois sulkisi. Ei siinä oo mitään väätä, jos mä kuvaan Valtteria. Ei kyllä, homoavioliitot on ihan hyväksyttyjä tänä päivänä. Mikä tossa on? Nosta toi. Mä näin tää näin. Siellä on eikö tää näkkileipä? Ei saa. Mitä tässä on? Onks niistä nyt ne? Yri matkan. Joo, jee. Ei hitto, jos ois nähnyt. Häh? Se ois tappanut. Mitä? Eikö se muka nähnyt? Ei. Ei vittu. Ei. Nyt menee rikki tää. Pöytä vai mikä? Niinko mä lainaan? Et lainaa. Kiitos nyt. Kato. Nosta sitä. Oikein näkkäri. Kyllä saatana. Haluatko sä puhua vähän yhtyä? My name is Walter Markkila. Söppä sitä perään. Ei. Söppä toinen perään.
Mitä täällä tapahtuu oikeesti? Kyllä se siitä. Se on sun kolmesta. Syötte vähän omenakastiketta. Ne oli proteiinia aika hyvin. Eikö hiilihydraatteja? Mulla on vähän maitoa päällä. Juo joo. Joo. Ei pysty tuuttaa. Ei se hoitaa. Ei saata. Onneksi ei tuu. Mennäänkö tää joulupäivä? No ei Sun ollut kanavalle. Mut ei mene posapukkeet. Mun äiti näkee sitä tappaa. Ei sun äiti näe tätä, kun mä estän sen silloin. Anna mennä nyt. Syö poiksi. Hitto. Ei onko sulla oma? Niko anna mulle. Ai, ei! Maagi. Ui. Joo. Lähdetäänkö? Syö. Julia, I love Swedish. I love Swedish house mafia. Hyvä söpöpaita. Sopii niin hyvin sulle. Velkoinen, tuppa käymään. Tuppa käymään. Artturi. Syöpä siitä. Voi hitto, tää on kauhean makustaa. Nyt te laitat se groovi tohon pöydälle. Hei, saaks Artti syödä niinku sun perus? Yo, Jerk, watch. Can you see what this is? We have bag, can you see this? Can you see it? Can you see it? Ui, vai, pilo. Wow. Se näki se. Tää ei oo mun. On paha. Ei oo. Ei oo Ei oo mun. sunkaan. Eli se on puinen. Toi näki se. Sano sen, kun se toi tajuu. Yo, Jerk, teacher just saw that I have a news thingy. Näytä sun paitaa. Tuu tänne, mä testaan materiaalia. Mitäs teet sä nyt? Lähdetään jo, mä en pysty enää. Mä lähden. Älä vielä. Moikka. Lähdetään. Ei syvää. Kulta sen niin. Ei kitos pystyy. Tossa on sitä valkoista juttuja ja sitä puolukkaa. No ei oo enää. Ja se onhan. Peruna. Ja salaatti. Joo, salaatti myös. Kuva sen pyllyyn. Syödään jo. Otan nyt selittää. Onko tätä? Menikö seistää tässä kirjoitessa? Hitto en mä edes osunut siihen. Se on joku hieno trikki.
Lyö pitch-läpillä ittees täysille. Ei kovaa. Mä en oo niin retu. No, entä pelkosta? Ei oo Anttu. I gotta boom bam bam with your body out. Lähdetään jo. Tää on Sofian kynä. And we gon' make you Mitä vitussa sait noin kuvaa? I gotta boom bam bam with your body Eiks out. kuvaa enää? Toi kuva mun puolesta. I wanna go back to What's the difference? Black, black, black. No, what? White. Black, white. Black, white. White and black. Black and white. Black and white. Black and white. Lähdetään. Kato, tiiäks tässä on sillä, että kun mä käännän tän, niin sä pystyt koko ajan. Hello there. Yo, what's up, nigga? He's crooked. Yo, where's Sonny? I wanna see his butt. You want what? Hyvä. Niin mitä sä sanoit nyt sillä? Mä haluan nähdä sen pyllyn. Joo, niin mäkin. Se on niin mehevä, kun se kävelee. Se oikeesti menee silleen. Tiedäks? Mitä sä oot tehnyt? Badass. Mikä tekee? Artsi, rupea nyt vähän selittää enkuksi. Yo, what's up, guys? It's Planet Wait here. I'm eating some food here. Very tasty. And I have this with me. Check it out. You can see it. You see it? Yeah. Jep. Yeah. Let's go. Let's fuck up. Ei kun syöppä loppuu. Äiti sanoi, että kaikki syödään mitä otetaan. Se on vettä. Yeah. You have a real food there. Yeah, I know what I can't eat it, you know. It's so fucking bad. It's like, Surf, yo, Surf, would you eat this? Would you eat this? Fucking shit. Hyi saatana toi haisee paskalle. Sano sama enkuksi. Smell it, yo. Oh fuck that. Take a good smell. Smell fucking shit. Yeah. Tee uudestaan. Fucking killer. Oh la la, we have the same. Oh la la, let's kiss it. So good. Not gay. Oh, gay. You have a girlfriend, yes, we know that. Yeah, we know. Yeah. Let's go. Kinnunen. Vajat. Let's go, guys. Let's go. Where do we go? Let's go to that fucking religions class thingy. You know. Why? Why? Our class starts soon, so. You know, nigga. Kuvaaniko itseäsi vähän? Serffi tietää, että sä oot siellä. Remember subscribe.